No niin, tervetuloa taas katsomaan Streamit TV YouTube-kanavaa. Minä olen Jaakko Palvaala ja mun seurassa on nyt sitten oikein kunnon Suomen eSportsin kerma. Meillä on täällä suomalaisen e-urheilun kummisetä Joona Natu Leppänen ja sitten nuori Osu ja Miikka Sunnu Kemppi. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Pojat, te kiusasitte nyt varmaan reilu viikon suomalaista e-urheiluskeneä sillä, että oli koko ajan jotain paljukuvaa ja sopimuksen allekirjoittelua ja muuta tällaista, mutta viimein nyt sitten maanantaina tuli iso julkistus, ensin tekee comebackin. Mistä nyt oikein puhaltaa? Aloitaks mä vai? Aloita se. No tää on sellainen juttu, mistä oikeastaan niin puhuttu jo jonkun aikaa niin yleisesti ottaen, että tää Suomessa tämä eSports-homma on niin mennyt eteenpäin hurjia askeliin. Varsinkin kun Yle on lähettänyt monta kertaa tässä nyt eSportsia, varsinkin CS, niin 7-8 kertaa viimeisen 1,5 vuoden aikana. Ja sitten viime keväänä tuli huomattua tuolla Assyillä, kun oltiin 3 maksi jengillä siellä, että semmoista kunnon fanituskulttuuria on syntynyt Suomeen, että tämä niin NS uusi sukupolvi niin uskaltaa paljon näyttävämmin supporttaa oma jengiä, ja se oli jotenkin se ero vaan valtaisa. Ja sitten tietysti maailmalla eSports on kasvanut, ja Suomesta on puuttunut semmoinen brändi, semmoinen jengi, mihin kaikki voisi samaistua, ja kaikki voisi niinku yhdessä sitä tukea, ja sitten vielä semmoinen joukko, jolla olisi potentiaalia pärjätä huipulla, tällaisista ajatusten rippeistä ja oikeiden ihmisten yhteensaamisesta se sitten lähti liikenteeseen niin kuin organisaation puolesta. Okei, mites Miikka, sä oot nyt sitten oikeastaan täyspäivänä CS-pelaaja, oikein kunnon e-urheilija. Miten tää niinku vaikuttaa sun päivittäiseen tekemiseen, että pystyy nyt viimein siirtyä oikeasti ammattimaiseen toimintaan? No, kyllä se on aika paljon helpompi priorisoida niin sanotusti, että aamulla kun herää, niin silleen keittää kahvit ja siirtyy työpisteelle olohuoneeseen. Että se niinku tuntuu hyvältä ja tosi kiitollinen tällaista mahdollisuudesta, että saa niinku tehdä hyvän porukan kanssa sitä, mitä niinku haluaa tehdä. Okei. Onko sulla miten paljon muuttunut nyt sitten viikossa? Kuinka paljon enemmän sä pystyt pelaamaan sen takia, että te ilmeisesti saatte kuukausipalkkaa nyt sitten organisaation puolesta? Joo, saadaan kuukausipalkkaa ja tämä on niinku meidän työ, että siis periaatteessa niinku aikaisemmin, jos on ollut päivätöissä tai koulussa, missä niinku tai eri paikoissa on ollut eri pelaajat meidän joukkueesta, niin kaikki se on niinku pois, että periaatteessa on käytettävissä 24 tuntia vuorokaudesta. Että kyllä niinku aikaa riittää nyt paljon enemmän. Kannattaa nukkua väliin. Niin, joo. Joo, yliarvostettua. Joo, Joona sanoit, että tämä on vähän niin kuin pitkän ajan kehitystyön tulos, ja oikeastaan voi vähän samalla nyt Sunnukin ehkä vastaa siihen, että miten pitkään tämä homma on nyt oikein suunniteltu. Että Allu ei nyt ihan suorastaan kuitenkaan hypännyt ehkä suomalaiseen joukkueeseen silleen ihan viikon varoitusajalla, että miten pitkään tällaista asiaa on suunniteltu, että saadaan tällainen suomalainen Dream Team kasaan. No siis, niinku, tämä on ollut sellainen niinku, työpöydällä, sanoisin niinku, tuolta jostain, niinku, ihan oikeasti, niin varmaan marraskuu on varmaan aika oikea kuukausi, mistä niinku, vähän saatu rakentaa ja sitten saatu niinku, oikeita ihmisiä siihen tavallaan innostuu mukaan ja sitten hahmottuu se, niinku, se että miten tässä tehdään niinku, toimiva kokonaisuus ja miten me tämä homma saadaan niinku, semmoiseen lentoon, että se on niin kuin tolkku, ja tietenkin sitten siinä yhtenä palasena on saada joukkue kokoon, ja sitten tietenkin toi niin kuin ydinlainappi, mikä on pojilla ollut tuossa jonkun aikaa, niin on aika lailla sitä, niin kuin mitä tässä kohtaa Suomessa yksilöiltä, niin parasta oikeastaan, mitä sä voit yhteen laittaa, ja sitten siinä kun sai Allun vielä messiin, niin on totta kai niin kuin iso juttu, ei pelkästään niin kuin pelilliseltä näkökulmalta, se on ihan valtava asia, mutta myöskin helpottaa totta kai meidän niin kuin duunia taustalla, koska hän on niin kuin yksi maailman tunnetuimpia CSK-pelaajia kokonaisuudessa, ei pelkästään Suomessa, vaan niin kuin maailmanlaajuisesti ja yksi maailman parhaista ihan niin kuin kiistatta, on niin kuin hyöty on sille molemmin puolin suuri, ja Allulla on tietysti kaikkia mahdollisuuksia, tässä on ollut niin kuin tapetilla, sehän on ihan kaikkien tiedos, että se kävi Liquidilla muun muassa testailemassa, ja se ei todellakaan ollut ainoa chanssi, mutta sitten viimeksi hänelläkin sitten ilmeisesti vaaka kallistui vähän siihen, että ei halunnut lähteä niin kuin, muuttaa toiselle puolelle maailmaa. Se on aika iso kuitenkin päätös kaikki, että sun pitää olla tosi varma, että se on niin kuin, hyvä juttu, että vaikka heitettäisiin eteen ihan mielettömiä summaa rahaa, niin aina välttämättä se ei ole kaikki kaikessa, että
sillä nostaa hattu Allulle, että niin kuin moni varmaan olisi tuota vaihtoehtoa ottanut, että jää ja rakentaa tavallaan kuitenkin pitkään ajan projektia ja muuta, niin kuin tietää, että ei se tuosta noin heti lähde silleen niin kuin mekkuleffoissa, että se vaatii duunia paljon, niin Allu varmaan tuossa niin kuin istuttiin varmaan aika palaveri ennen kuin nuo pelaajat tiesi, että se on halukas tulee, niin ennen joulua olevalla viikolla. Ja omistajien niin kuin, suurimman osan managementista ja sitten Allu, niin se oli ennen joulua. Oliko teillä, Miikka, niin sun joukkueen ydin ihan selvästi kasassa 4 kaveria ja sitten vaan siihen haettiin 5 vai mistä tämä nyt oikein tuli? No siis joo, me ollaan tuolla 4 porukalla me osallistuttiin ja pelattiin yhdessä silleen niin kuin ns. Vähän vakavammin ekaa kertaa silloin syyskuun alussa, kun oli näitä, oliko se nyt DreamHack Cluj, se Romanian Major-turnaus, niin sinne pelattiin yhdessä tuolla porukalla ja päästiin myös nettikuoleista sinne Ruotsiin pelaan ne lanikarsinat ja siellä meni sille ihan kivasti, että pelattiin tiukka matsi niin kuin Cloud9 vastaan, joka silloin oli huomattavasti parempi kuin nyt viime aikoina. Ja sieltä asti ollaan tuolla 4 porukalla oltu yhdessä ja just silloin meillä on se vikapelaaja vaihtunut muutaman kerran tai siis, että ei ollut silleen pysyvää 5. Mutta nyt niin kuin kaikilla on nimet paperissa ja tästä se lähtee. Joo. Teillä on kova organisaatio takana. Teillä on ensin niin kuin johdossa nyt sitten Hämälän Petri, sitten sä oot Natu ja sitten on saatu Lurppis on saatu Lontoosta vahvistukseksi ja Angeldust vielä mukaan. Vitsi sä Joona vähän avaa, että minkälainen taustajärjestelmä teillä on ensillä? No ainoa semmoinen niinku, kiveen hakattu rooli oikeastaan Hämälän Petrillä, eli hän on toimitusjohtajana tässä firmassa ja Petri on siis niin kuin pitkän linjan suomalainen esports-hahmo, eli on käytännössä syyllinen ja se, jota ihmiset saa kiittää, että Suomessa on muun muassa tämä Asus ROG-turnauspaletti ollut 5-6 vuotta, eli aikanaan StarCraft 2 lähti liikenteeseen ja sitten tullut CS-turnausta muun muassa myöskin, ja sitten DigiExpollakin on ollut Asus ROG-hommaa ja koko tämä Asus-yhteistyö, ja muutenkin niin kuin Peliliiga-niminen nimi saattaa olla aika monelle tuttu, että on järjestänyt aikanaan World Cyber Games-karsintoja Suomessa jne. Että on niin kuin käytännössä vastuussa siitä, että Suomessa on ollut minkälaista kilpapelitoimintaa niin kuin viimeiseen koko tämän 2000-luvun. Hän oli myöskin ensin alkuperäisessä tässä paletissa mukana. Näin. Ja sitten minä ja Tomi ja Juha sitten, niin kuin, meillä ei ole sellainen niin kiveen hakattu rooleja, että kun kaikilla omat vahvuusalueemme ja mitä me ollaan tehty niin kuin työelämässä muuten, ja sitten siihen päälle totta kai meidän niin kuin, kunkin 10 plus vuotta kokemusta e-sportsista ja CS:stä, niin se kauhean vikaan voi mennä, että itse omakohtaisesti voi sanoa, että tietysti myynnin parissa on ollut paljon töissä ja PR-hommaa tehnyt paljon kaikenlaista tällaista, niin ja sosiaalisen median kanssa, niin näiden asioiden ympärillä totta kai, missä kunkin vahvuusalue on, niin kaikki touhuilee ja sitten me ollaan myös kutsuttu toi Aakon Pekka, joka on Assembly pääjärjestäjä, niin meidän hallituksen puheenjohtajaksi siihen sitten taustalle pyörii sillä puolella ja ainakin toistaiseksi niin on ollut kaikilta niin kuin, tavallaan luonnollisesti löytyminen omat jutut ja ollaan niin kuin, kaikki on osallistunut kyllä juttuun tosi kivasti ja ollaan sellainen, kun saatu hommia alkuun tässä näin, että sanotaan, että puuhamies 1, 2 ja 3 on varmaan ne parhaat nimikkeet meille tässä. Kukaan ei siis ole mikään täyspäiväinen coachi tai muuta. No meillä ei ole, tästä puhuttiin, että onko se niinku tavallaan tarpeellista, varsinkaan aluksi, että ainakin itse henkilökohtaisesti luotan vahvasti Allun tämmöiseen tatsiin ja sen kokemukseen, ja hän on menestynyt, niin kuin, nähnyt sitä, mitä se on tuolla niin kuin, esimerkiksi niin kuin ruotsalaisessa ympyrät versus suomalaiset ympyrät, ne on hyvin erilaisia ollut aina, että ruotsalaiset on siitä kummallinen kansa, että ne keskittyy yleensä aina vain ja ainoastaan olennaiseen, vaikka totta kai niilläkin lähtevällä lapasesta, mutta pääsääntöisesti kuitenkin, että saa tietynlainen niin kuin, rutiini löytyy sieltä, ja muutkin totta kai on niin kuin, tietoisia, miten tuo homma menee, mutta kuitenkin Allu on yllättävän sanotaan tämmöinen niin kuin johtajatyyppi myöskin, vaikka välttämättä sitä ei kaikki niin kuin ehkä hiffaa, ei ole koskaan ollut hänen kanssa sillä niin kuin tekemisissä, niin on sillä niin kuin välillä jopa itsekin yllättynyt siitä, että miten se on niin kuin kasvanut semmoiseksi hahmoksi, että totta kai tietysti niin kaikki arvostaa sitä pelaajalla tosi paljon, niin totta kai ne kuunteleekin sitä, että mä uskon, että hän niin kuin laittaa sen juna oikealle raiteelle ja me voidaan sitten kaikki 3 osallistua niin kuin
peli sisällä ja peli ulkopuolella. Että musta tuntuu, että enemmän ne ongelmat ja ne asiat, mitä meidän tarvii niin kiinnittää huomiota niihin kaikkiin pelin ulkopuolisiin kommunikaatiojuttuja ja tällaisia juttuja, mitkä tulee meiltä selkäytimestä, mitä me nähdään tosi helposti. Että kaikki vähän jeesataan sitten sen mukaan, kun tarvii. Ja Sunny tietysti kuuntelee oikein mielellään, kun veteraanit kertoo neuvoja. Totta kai, niinku, se on just kiva, että on niinku niinku, viimeisen 10 vuoden ajalta periaatteessa sellaiset mieleenpainuvimmat nimet niinku taustalla, ettei niinku kellään tule just semmosia, mitä se nyt muotoillaan, ego-ongelmia, mitä on joskus Suomessa kenessä ollut, että kun joku on jotain sanonut eri tavalla, että niinku, on tosi turvallinen fiilis lähteä itse vaan pelaamaan. Joo, okei. Miten nyt sitten teidän joukkueen kokoonpano? Teillä on aika mielenkiintoinen 5 miestä kasassa nyt. Teillä on kuitenkin siellä 2 aika puhdasta avikkapelaajaa. Sitten on Xarte ja Juho, joiden on myös nähty tässä erilaisissa kokoonpanoissa pelaavaa avikkaa. Meinasit sä Sunny nyt sitten kenties myös ruveta täyspäiväksi bossipelaajaksi? Joo, tai oikeastaan siis me juteltiin tiimin kesken, että jos Allu ja Stonde siirtyisi molemmat niin tämmöisiin passiivisiin riflerooleihin, ja mä alkaisin pelaa sitten niin pelkästään sillä viikolla. Ei nyt ainakaan, että siis no meidän roolitus on niin kuin alustavasti ainakin semmoinen, että mä oon vähän niin kuin se meidän liideri, että mä sanon alustavasti, että mitä tehdään servulla, mutta sitten tietenkin meillä ei ole mitään semmoista hierarkiaa, että muut on turpakin ja mä puhun, vaan että kaikilta otetaan ideoita vastaan, että on se, mitä me koitetaan eka. Ja Tomppa pelaa meillä niin kuin sitä NS Mindbossia, eli hän niin kuin ostaa ennemmin AVPn kuin Allu, ja Allulla on vähän niin kuin molemmissa osioissa semmoinen, tai siis niin kuin se, että poliiseille ja terroristeille semmoinen niin kuin rooli, että hän saa käytännössä tehdä niin kuin mitä haluaa. Että niin kuin siis silleen vapaat kädet. Se on vähän samalla kuin Moses Sportsissa, siellä se toimi tosi hyvin, ja mä uskon, että meidänkin kanssa. Että Juho ja Mikko, eli siis Xarte, niin he jää nyt sitten vähän vähemmälle sen AVP-kiväärin kanssa. Mäkin voisin tuohon sen verran tarttua, että mullakin on striimissä, just minkä takia Stonde on, niin kuin, että miksei Allu on, niin tässä nyt vielä kerran sanoa se sama asia, mitä mä oon sielläkin sanonut, että Tom on oikeasti varmaan yksi niin kuin, ihan kiistatta maailman lahjakkaimpia sillä aseella, että mä annoin sen kaverin tekemään semmoisia juttuja, mitä mä en oikeasti niin kuin, hirveän monet nähnyt. Että siellä on niin kuin, vaan yksi maailman nopeimpia niin kuin, refleksien puolesta, mitä mä oon nähnyt, ja pystyy niin kuin, siis ihan sairasta settiä, että se mitä se vaatii, vaan se kaveri on nimenomaan, että sillä lyödään vastuuta koko ajan, ja sitten niin kuin, tavallaan luodaan se itseluottamus sille. Niin, silloin se on se ongelma ollut siinä, se, tavallaan se, että se saa se tasaisuuden sen kautta, kun se saa sen tuntuman ja jännityksen pois ja semmoisen asian, niin ei muuta kuin vaan niin kuin, enemmän vaan tietysti pökköä pesään, niin mä uskon, että niin kuin, jengi on ihan polvillaan sen kanssa, kun ne näkee, mitä se oikeasti pystyy tekemään. Jep, lisää löylyä. Tompallakin on niin kuin, siis melkein 2 kertaa vähemmän niin kuin kokonaistunteja vielä tässä pelissä kuin suurimmalla osalla niin kuin ammattipelaajista. Et ensi vuonna varmaan tullaan näkemään Tompalta tosi kovaa settiä. Jees, miten sä niin näet sitten tämän oman roolin siinä johtamisen lisäksi, et ole mikään klassinen in-game leaderi missään tapauksessa varmaankaan, että sä varmaan niin kuin, millaista roolia sä tulet pelaamaan? No siis mä tuun olemaan niin kuin periaatteessa stereo-osioissa siellä ekan tokan joukossa Juhankaan ja Tompan kanssa, että niin kuin Allu ja Mikko on sitten enemmän niissä laidoissa, että ei meillä nyt ole määritelty silleen ihan niin kuin puhtaasti mitään mustaa valkoisella rooleja, mutta niin kuin siellä kärjessä varmaan niin kuin muotoillaan sitten silleen, että jos on jotain semmoisia niin kuin järjestelmällisimpiä taktiikoita, niin niissä mä sitten varmaan menen ekana ja teen näille nuoremmille kaverille tilaa. Aivan. Otin vanha itsekin. Niin. Kyllä, nuoria osujia joukkue täynnä. Jep. Kyllä. Mites nyt sitten teidät tullaan näkemään ensimmäisen kerran virallisesti nyt sitten tositoimissa talviassyillä, niin onko teillä minkälainen treeniohjelma siihen asti? Allu vissiin lomailee tälläkin hetkellä, mutta kuinka paljon te kerkeätte saamaan tunteja alle ennen helmikuun alkua? No Allu tulee maanantain sieltä ja me aletaan viimeistään tiistain pelaa ja me pelataan joka päivä vähintään 6 tuntia yhdessä ja niin kuin pelkästään pelaamista oikeastaan joka päivä. Että kyllä niin kuin kyllä me pelataan tietenkin sen takia, että me halutaan itse kehittyä, eikä sen takia, että me todistettaisiin jollekin muulle jotain. Kyllä mä uskon, että mehän niin kuin, aika todella paljon saadaan tunteja. Joo, että on ihan selvästi nyt niin kuin sellainen tekemisen meininki tässä hommassa. Joo. Okay. Parempi jos olla. Joo, siellä rupeaa Natukin pikkuhiljaa kaivelemaan itselleen pelipaitaa sitä päälle, jos ei mennä, niin hommat rupeaa muuten luistaa vai?
Kyllä tässä on viimeisen vuoden aikana monta kertaa miettinyt, kun katsonut, kun noi pojat pelaa, että tässä oikeasti niin lähtee kaivaa omia vehkeitä tuolta kaapista takaisin, kun en saa mitään aikaa, pitäisi murota oikeasti pelaa, että tästä niin tulee jotain. Mutta niin, silloin se epätoivo ei ole vielä laskeunut. Toivottavasti ei tarvi. Joo. Assyjen lisäksi nyt sitten osuu seuraava majorin karsinat ilmeisesti teillä nyt sitten luvassa. Että onko siitä vielä minkäänlaista tietoa, että miten tulee käytännössä onnistua? Jos on onlineissa karsinnat Assujen aikaan, niin pystyttekö pelaamaan todennäköisesti? Ainakin pyrkimys on, että tässä on kovasti vähän pyritty tiedustelemaan sitä niin kuin aikataulua, kun sitä on niin kuin julkaistu vielä, mikä sen pitäisi tulla aika lähiaikoina tässä ulos, niin pyritään sitten totta kai niin kuin jotenkin löytää sieltä se niin kuin tapa, jolla ne pystyisi vetämään tavallaan molemmat sitten niin kuin maaliin, että se olisi niin kuin harras toive. Jep, ja mun tietojen mukaan ne karsinat kestää useamman päivän, siis ihan niin kuin, oliko se nyt jopa 5 vai 6 päivää, siis Joo, ne 2.–7. helmikuuta. Niin ne nettikarsinnat, niin kyllä sieltä aika varmasti löytyy joku semmoinen mukava kolo, että saa sovitettua molemmat yhteen. Joo. Ja tässä on siis ilmeisesti taustalla se, että koska Allun takia että pääsen minoreihin, niin suora paikka tulee major-karsintoihin Euroopan Last Chance-kualeihin, jos oikein olen ymmärtänyt. Joo, juuri näin asia on. Jees. Onko teillä nyt sitten jo valmiina Kolumbuksen reissuun varten niin kun se, että tarrarahaa rupeaa satamaan joka suunnasta, vai miten paljon te meinaatte sitä varten nyt sitten valmistautua? Tietysti ei vielä tiedossa edes, miten joukkueita siellä tulee vastaan karsinnoissa. Ei, mutta siis rehellisesti varmaankin ihan silleen, että me keskitytään niin kuin ekat kuukaudet niin kuin ihan pelkästään omaan tekemisiin, eikä ruveta sotkemaan niin kuin omaa peliä kenenkään niin kuin muiden pelityylien tai niin just niin kuin muiden mukaan. Että keskitytään vaan omaan tekemiseen ja pelataan todella paljon. Aivan. Tai että ei ota ressiä, niin kuin tavallaan se majori tulee, ne karsinat tulee tosi nopeasti tuossa vastaan, että niin se on turha tavallaan niin ottaa sitä sen suurempaa ressiä, että maailmanloppu siitä, vaikka ei sinne esimerkiksi pääsisikään, jos kävisi niin köyhät, niin sitten kävisi, että sitten niin tavallaan iso kuva on kuitenkin olennaisempi, että ei niin tarvii maataan myydä siinä kohtaa, että tavallaan sanotaan, että jos niin myöhemmin totta kai niin toiveena on se, että totta kai oltaisiin joka kerta majoreissa, mutta tuo tulee niin nopeasti vastaan, että siellä on, jos tuo taso on niin kova tänä päivänä, että niin jengi reenaa aika helvetisti, että ei kauheasti anneta siimaa, että sitten pitää vaan niin tähtimerkki osua kohdalla, niin totta kai kaikki on mahdollista, mutta turhasta on ressi ottaa sen enempää. Jep. Okei, onko teillä miten pitkällä nyt sitten niin tähtäin tässä? Ihan selvästi on kuitenkin ollut ihan pidemmän tähtäimen suunnitelmaa taustalla, mutta niin missä NC Esports on vuoden päästä joukkueena tietysti, mutta myös organisaation? No joukkueen niin kuin meidän yhteinen tavoite on ja myös organisaation, että me ollaan semmoinen joukkue niin kuin tasan vuoden päästä, että me ollaan majoreilla mukana ja siinä top 8 kierteessä, että se vaatii todella paljon työtä, mutta se on niin kuin tavoite. Ja Joonan tuntien Ensellä varmaan lätkäjoukkue SM-liigassa. NHL itse asiassa. Niin. Me ollaan ostamassa Phoenix, Arizona Coyotes. Siis ei tässä lähdetään niin kuin tuossa Miikka sanoi, niin pojilla on tosissaan nyt tässä on vuoden sopimukset 2016 kattaa ja tietenkin toivotaan sitten, että jatkuisi pidempääkin, ettei nyt pelkästään vaan se vuosi, mutta meidän näkökulmasta niin halutaan kasvattaa luoda semmoinen brändi, mikä tosissaan aluksi on, että mihin kaikki voi samaistua ja olisi niin kuin ilmiönä näyttäisi mahdollisimman monessa mukana, että niin lähdetään kovasti myymään tätä meidän juttua yrityksille tässä Suomen maassa ja se on kivasti nostanut päätään tässä jo niin kuin just Yle ollut mukana vahvasti ja muissakin ympyröissä on sellainen niin ovea jo vähän avattu ja se ei ole ihan täysin uutta tai utopistista, vaikka se aika lailla vielä onkin. Brändin rakentamista, tämän kokonaisuuden rakentamista ja tuolta saadaan niin kuin hyvä palettikasa tämän vuoden aikana ja sille väriä on kiva tunnustaa kaikkien suomalaisten. Okei. No niin, ihan selvästi sitten on suunnittelua tehty pidemmälle ajalle ja toivotaan kohtuullista menestystä teille tietysti myös. Onko teillä nyt tässä lopuksi minkälaisia terveisiä laittaa faneille ja muulle Suomen e-urheiluskenelle? Joo, aloittaa. No, jos mä nyt vaikka sanoisin, että kun tunnetusti niin kuin
kaikki esports-fanit ja Twitchin chatti, se on niin kauhean tämmöistä niinku maltillista väkeä. Oot sä Joona käynyt mun kanavalla kenties jossain kohtaa? Oon mä joskus käynyt, joo. Mä toivoisin kireitä siimoja ja niin malttia ihmisille, että tässä ei valitettavasti maapalloa varmaankaan vallata ensimmäisen kuukauden sisällä ei varmaankaan olla maailman ranking 1 helmikuun lopussa vielä. Että tehdään tavallaan pitkä, niin kuin tässä on puhuttu, niin tämä on projekti, joka on tarkoitus pitkällä tähtäimellä tuottaa tulosta. Ja meillä on työkalut siihen ja meillä on kaikki palaset on semmoisessa kohdillaan kyllä, että mä en epäile yhtään, että me voitaisiin meidän tavoitteita saavuttaa. Sitten mä toivon totta kai, että me voitettaisiin suuri osa ainakin niin tästä suomalaisista ja myöskin kansainvälisiäkin faneja, niin meidän kannustamaan meitä. Joo, ja niin kuin Joona sanoi, että niin kuin pienen askeleen edetään, että jos aloitetaan niistä kirpputorien valottamisista ja katsellaan sitten vuoden loppuun niitä isompia toreja. Että niin kuin kaikki positiiviset kommentit on aina kiva lukea ja ei muuta kuin kiitos vaan kaikille. Yes. Anteeksi, kiitos ja anteeksi. Täällä pahoitellaan jo etukäteen. Joo, kyllä. Sori, että me yritetään. Perisuomalaisen tyylihän mielessä on jo joku pahoittanut, kun taas yritetään tehdä jotain. Kyllä tässä rupeaa sellainen talviassujen crash and burn jo pikkuhiljaa hiipiin mieleen. Kyllä, lynkkausmentaliteetti kasvaa. Kyllä, joo. Ei kai siinä. Kiitoksia teille ja hyvät illanjatkot ja toivotaan hyvää menestystä Enselle ja varsinkin se CS-joukkueelle. Nähdään sitten Assemblyllä varsinaisesti tositoimissa. Kiitos. Kiitos. Moikka.